Matias Veikkola, EFT-turnauksen avausottelu takana, niukka voitto Tšekistä. Miten näit ottelu? Hyvä peli meiltä, hyvä startti. Ja on tuossa vielä parannettavaa kunniskin, mutta hyvä startti meiltä. Tämä oli sun debyytti miesten maajoukkueessa. Miltä se kansainvälinen pelivauhti maistui? Kovaa se on ja kovaa saa pelata. Ihan eri pelit mitä Suomessa on ja liigapelit. Mutta mukavaa oli. No Suomelle tuli voitto ja sulle vielä uran ensimmäisessä miesten maaottelussa, niin ensimmäinen maaottelumaali miesten maaotteluissa, niin kerro vähän siitä. No ei, siinä Junketti pelasi pallon ylöspäin ja tää syvältä tontilta laukoi ja laitoin takayläkulmaan pallon. Semmoinen maa. Ja pallokaappi. Pallokaappi.